ilta ehtii ja hämärä laskeutuu. Kello on nyt vähän yli 3 ja tultiin Jesse ja Veronikan kanssa pihalle. Pitää hakea autosta nuo nuotit. Huomenna on kuorohommia. Ruveta vielä vähän harjoittelemaan, kun tällä viikolla torstaina en kerennyt lauluharjoituksiin. Olin vielä yli 3 oli kello, kun oli täällä Etelä-Tuusniemellä. Ja oli silloin just sitä pahinta lumimyräkkää, niin olisin myöhästynyt ja muutenkin sitten kehtutti vähän lähteä siinä. Puolisen tuntia olisin myöhästynyt ja sitten jotenkin tuntuu, että onko mitään järkeä. 1,5 tuntia lauluharjoitukset kestää. Laitetaan lyhtyihin nyt vaihteeksi nämä kestokynttilät. Vaihdan uudet paristot ja tuossa on entiset menossa roskiin. Ne oli niitä öljykynttilöitä, paloivat itsenäisyyspäivästä lähtien. Vähän on semmoinen mietteliäs olokin, kun tuolla YouTubessa ja sosiaalisessa mediassa törmää aina tämän tästä sellaisiin haittapuoliin, että jos tässä tubettamisessa ja videoiden teossa on paljon iloa ja mukavia puolia, harrastushan tämä on siinä, missä joku muukin, eikä vielä mikään huonoimmasta päästä harrastus, niin silti siihen niin kuin tahtomatta joutuu mukaan semmoiseen negatiivisiin piirteisiin ja arvostelujen kohteeksi ja ihan asiattomien arvostelujen ja ihan syytösten ja epäilyjen ja että aina sitä varmaan jokainen tubettaja omalta kohdaltaan miettii, että onko mitään järkeä jatkaa ja no minä nyt en ole lopettamassa, että minä olen sen omalta osaltani sen päätöksen tehnyt jo varmaan vuosi sitten, että pyrkii välttämään semmosia lähteitä, missä jo tietää suunsa avattua ja videonsa julkaistua niin heti, että mitä siellä puhutaan ja kommentoida ja arvostellaan. Niin eipä ole sitten sen perään tullut siellä käytyä. Viisaammat on neuvonut, että ei kannata mennäkään. Ja itsekin olen sen aikaisemmin jo todennut, että mitäpä tuonne tarvii mennäkään, kun tietää jo niin kuin sen, mistä siellä puhutaan. Mutta voi roskapussi unohtui sisälle, mutta meinasin pistää nuo palanneet kynttilät vielä siihen roskiin. Roskapussiin ja sitten vasta viiään. Seuraavalla kerralla haetaan nyt ne nuotit ja ruvetaan lauluja harjoittelemaan. Pupu Jussi on tuonne piiloutunut, ei siitä erota. En näe, että se on Pupu Jussi, kun on lumi painaa kuusen oksia alaspäin ja lunta tullut oksille lisää, niin eipä sitä juuri sieltä erota, mutta hyvä paikka se on just sen takia, että ei liikaa valaise, että vähän alkoi olla liian valoisaa yöllä täällä minun pihassa. Tuo on ihan sepöy, tuo poro, tykkään siitä. Lintulaudat on täytetty ja tuonne olisi vielä voinut tuonne talipötkö
paikalle surraattaa sillä lingolla, niin paremman tien, mutta seuraavalla kerralla. Veronikalla pitäisi olla semmoinen heijastava liivi, niin näkisi aina, missä se on. Ei mitään ihmeellistä ole nyt minun lauantai-iltapäivän aikana tapahtunut, että minä olen tehnyt ihan semmoisia pieniä kotiaskareita ja tosiaan niitä puita roudasin. Siinä meni se oma aikansa ja 9 kassia, kun nyt 10 kassia on verannalla ja pari on sisällä. Ihan voipi sanoa tyytyväisenä. Rauhallista elämää saa onneksi itse viettää, että kaikki huolet ja murheet on tavallaan takana päin. Aina sitä on mahdollisuus, että tulee jotain uutta, mutta toivottavasti ei. Että kyllä minäkin olen jo kaiken, tai luulen kaiken, niin elämässäni kokeneeni ja nähneeni, niin ei tuota enää mitään toivon ylimääräistä muuta kuin rauhallisuutta. Omaa rauhaa ja semmoista tyytyväistä elämää. Se huominen kuorohomma on, ollaan kauneimmat joululaulut niin mukana Juankosken kirkossa, että 3 laulua taitaa olla kuorolla itsekseen ja sitten totta kai muuten lauletaan toisten mukana. Mutta minäpä lähden harjoittelemaan ja toivon kaikkien muidenkin elämää terveyttä ja rauhallista meininkiä. Ja jos joku tykkää vähän vauhikkaammasta meiningistä, niin toivotaan niin sitten semmoista niille, jotka siitä tykkää. Mutta palataan taas muissa merkeissä. Hiljainen tieno, hämyinen maa, kultaisen ylle puheijastaa. Yksin taas kuljen, miettisin jää, milloin mä kotini kauas kaipuuni saa, tähtinen taivas tien viitoittaa, rukoillen hänen puolesi sun johdat. Han Herra, kotini mun.
tähtö se syttyy, kullaten maan. Kaipuuni kiitää tähtien taa, silleen luuhan syömeni saa. Tuskani tyntyy.